Simba, olet elossa. Kuinka voit olla? Se on ohi. Ei ole ruokaa jäljellä. Vain yksi vaihtoehto. On jätettävä jylhäkallio. Sitten tuomitset meidät kuolemaan. Se on ohi, Simba! En ole unelmoinut mistään muusta vuosi. Minä olen kotona. Katso, Simba. Kaikki, mitä valo koskettaa, on kuningaskuntaamme. Hallitsijan aika nousee ja laskee, kuten aurinko. Eräänä päivänä aurinko laskee minun hallinnolleni ja nousee sinun kuninkuudellesi. Ei, en ole kuningas. Ehkä minun piti olla, vaan se oli kauan sitten. Olen sama Simba kuin ennenkin. Anna yksikin hyvä syy, miksen revissi. Ehkä parasta, että häivyt. Simba? Hei väliä, olet elossa. Ja silloin olet kuningas. Meidän mielestä et. Simba on oikea kuningas. Simba, mistä hän oikein puhuu? Odotas, kun kaikki kuulevat, että olet elossa. Ja äitisi. Isäni kielsi kääntämästä selkää ulkolaiselle. Minä tein sen. Minä tein sen! Niinkö? Niin. No, anteeksi, jos hän hypi ilosta. On selkäkipu jo. Ja hän on ehdottomasti oikeassa, aivan liian vaarallista. Vain rohkeimmat leijonat menevät sinne. Simba, onpa yllätys nähdä sinua elossa. Sitä suurempi syy suojella sinua. Elefanttien hautausmaa ei ole mikään leikki vaikka prinssille. Ups! Mitä sitten? Mun piti olla valittu. Olen vanhin, olen vahvin, olen viisain. Voisin olla johtaja, jos vain saisin mahdollisuuden. Ei, äiti. Kiara on oikeassa. Ai jaa. No sano sitten. Missä nätti tyttäresi Nala? Pyh. Joo just. Miksi sanot tota äidille? Anteeksi, äiti. Mitä sä teet? Oikein isin piku tytteli. Ulkolainen ei tarvitse ketään. Mä pidän huolen itsestäni. Niin mäkin. Oh yeah. Voitin. Hei, neropää. Se oli mun idea. Wow. Voitin taas. Vain yksi tapa saada selko. Tule, tsekataan se itse. The Zazu, sanoit, että ne ovat vain kuolavia, tihmiä raakalaisia. Vaarassa. Ha! Rakastan vaaroja ja nauran sinun vaarallesi. Kato, vanhani päätä pelottaa. Yeah, mut mä hoidin sen.